Moi kaikille, nyt me pelataan Stilla Brainrottia. Ja nyt mä näytän mun sika hyvät brainrotit. Toi on secretti, rainbow, secret, sitten rainbow, sitten secret, rainbow, lucky blocks. Ja sitten secret, rainbow. Niin, mulla on kaikki secretit tai rainbow, koska mulla on niin hyvät brainrotit. No, nyt mä aion varastaa, koska se loppuu kohta aika, niin mä aion varastaa siitä Job. Sä huomaat tätä. Valkosta. Koska se on sika hyvä. Sateenkaarinen espresso sen ja no kyllä mä aion varastaa secretin. Odottakaa, mulla pitää tehdä nopea. Please, nopea. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Juokse. Job, sahur. Laittaa sen kiinni. My gosh. Kuolen sitten ja sitten mä meen. Katsokaa, mä oon tosi hieno. Nyt mä otan vähän rahoja. Mä oon sika paljon rahoja. Ja nyt mä ehkä aion avata tätä. Mä tiedän, siinä tulee joku huono. Nyt mä haluan vähän lucky blocksia. Mut aina tulee toi. Aina. Mä en tiedä mitä muuta voi sanoa, koska aina tulee toi. Mut kattokaa. Täältä voi saada sika hyviä brainrotteja. Kattokaa. Tuolla pohjalla. Nyt mä voin tehdä mulle brainrotin. Tää on huono. Mä teen tämmösen. Vitsi, nää on huonoja. No okei, mä voin varastaa täältä lucky blockin. Mutta... onks tää mun? Oho! Oh my gosh! Mä sekätin mun jostain toiselta tyypältä. No okei, avataan. Aina tulee touchscreeni. En mä tiedä miksi. Hei, mitä tapahtuu? Mä haluan poistaa sen. Miksi mä voin? En mä voi poistaa nää. No ei se mua. Miksi mä en voi poistaa oikeesti? Nyt pitää tehdä tälleen. Lucky block. Koska mulla on huono internetti, mutta ei se kyllä haita. Nyt en mä voi vieläkään poistaa. Mitä vitsiä? Mä en muista miten poistettiin. No. Mutta mä en halua jättää sitä. Se on sika huono. No okei. Kyllä mä voin jättää vähäksi ajaksi. Nyt mä menen varastaa vähän brainrotteja. Koska vitsi mä en oo sen kaveri. Niin sit minuutin päästä niin mä aion varastaa sen. Mä menen yrittää silti poistaa sen multa. Koska mä teen... OMG, mitä mä tein? Okei, mä yritän nyt poistaa, mutta en mä pysty. No... Mä menen kauppaan. Ei tähän kauppaan vaan. Alkaa multa kävellä. Okei. Mä en halua tätä, koska toi on sika huono. Tämä. Ja en mä halua tätä. Tai sit se voi kyllä olla mulla. Mä ottaa jotain hyvää. Kyllä tää on hyvä, jos sä otat ja sit laitat sen. Koska niitä voit poistaa, niin sit. Ja ei järkeitä. Mä voin ottaa tätä. Mulla pitää nopea liikkua siihen paikkaan, niin mulla pitää ottaa jotain nopea juttu. Mä otan näitä. Koska nää on sekä hyviä. Ottakaa, onks mulla jotain täällä? Ei oo. Ottakaa. Nopea. Vitsi se
ehkä laittaa senkin. Mikä ongelma oikeesti tuolla tytöllä on, että sillä on pakko laittaa sen kiinni. Okei, mä yritän. Mitä vitsiä? Mä haluan siellä poistaa oikeesti. Mun pitää tehdä nopea left. Et mä yritän vielä kerran. Riitä, mä haluan poistaa tuoda. Se on sika huono oikeesti. Mitä täällä tapahtuu? Okei, mä yritän poistaa. Jes, mä saan poistaa tätä. Okei, nyt mennään. Onks täältä jotain varastaa? Ei ole. Ja sit varastetaan tämä Job Sahur. Mulla on pakko laittaa mun kiinni. Okei, että mä haluan. Mä en tiedä miksi tää on tarjolla. Se on vähän kiva liikkua. Niin, mä voin kyllä liikkua, mutta jos mä teen tälleen ja tonne, niin mä liikkuu. Ja miksi mä en liiku? Mä liikun. Tää on hyvä juttu, mutta tää varastaa. Missä se hyvä brain? Oh my gosh. Okei, mä menen varastamaan. Siellä on jotain huoneen brandotteja. Niin on, koska mulla on noin kaikki. Okei, niin täältä mä voin varastaa yhden. Ton, koska mulla on toi. Tää on tyttö. Ja tää on se poika. Niin mä voin. Mitä sä teet täällä? Niin sit tää on se poika, niin mä voin tehdä sen. Niin mun on pakko varastaa tän. Okei, okei. Katsotaan mitä täältä sieltä tulee. Okei, milloin tulee legenda? No en mä katsois siihen, koska siinä ei tule hyviä brandotteja, vaan kun on eventti. Niin mä haluan varastaa. Koska mä en tarvitse sitä kalastajaa tätä. Tai mikä se on sittenkään, en mä tiedä. Mut en mä tarvitse sitä, koska se on sittenkaan huono. Ja en mä tiedä, mut koska se menee vähän vähemmän kuin 2. Niin otetaan nopea tämä, ettei kukaan näe mua. Ja sitten mä menen varastamaan. Koska mä asun tuolla ja noin asun. Chakeki. Chaketti, Henty Banditte. Mä varastin sen, koska se on easy, mutta mä yritän vielä kerran. Yes. Nyt se on täällä. Okei, mä haluan poistaa jonkun brainroten. Mitä mulla on huono? Onks tää secretti? Joo, mulla on melkein kaikki secretit. Tai mulla on kyllä kaikki secretit. Ja kaikki rainbow. Niin kyllä mä haluan noita. Koska sitten ei mulla varastettu. Missä? Varastikseen? Ei varastanut. Kävit yes, teki spawnin ja kaikille moikka!